No niin, hyvää maanantai-aamua vaan, eli taas kahvia. No niin, tästä se lähtee maanantai liikkeelle ja sit se olisi sitten marraskuun viimeinen maanantai ja viisi päivää jouluun olisi sitten enää. Ja mut sitten mä kysyn tällaista, että tietääkö kukaan, että saaks tätä ilmaiseksi. Mä en rupea tästä maksaan penniäkään. Et jos tätä saisi ilmatteeksi, tää on, mä en tiedä, onks tää sitten ton Agerin oma juttu, vai mikä vitsi, kun ei mulla Windows 7, vai onks tää Windows 8 juttu, vai mikä tää sitten on, että mun kokeiluversion voimassaoloaika on päättynyt. Älä jätä tietokonetta suojaamatta uusilta uhkilta. Varmistaa suojaus. Ja joo, eli tuommoista ohjelmaa mä tarttisin. Tollaista ohjelmaa tarttisin, mutta kun joo. Eli jos mä nyt rupeisin ostamaan sitä ohjelmaa, että osta ohjelma. Kattokaa, uusimmat versiot on nytte. Uusimmat versiot, ei saatana vuotta, en mä rupee 50 maksaa vuodesta, saatana, en maksa 50. Enkä maksa 2 vuodesta 90, yli 90, enkä 3 vuodesta mitään melkein 116 euroa, ei juman kautta. Ihan perseestä, hirveitä kusetusta ja rahastusta vaan, saatana, hirveitä rahastusta. Jos joka vuosi joutuu ostamaan ton, joka kolmen vuoden välein tai joka 2 vuoden välein tai joka vuoden välein joutuu ostamaan ton 50, niin laskekaa mitä toi tekee, jos mä joka vuosi ostan 50, toi tulee ihan hirveä summa. Ihan hirveä summa. Että jos mä ostan ton aina uuden version vuoden välein, niin se on joka vuosi 50, 100, 102, 4, eli se on 102, 3, 4, se on jo 12 vuodessa jo 500, jotain sinne päin, se olisi 500 sitten, mutta se on hirveitä summia, huhhuh. Jos ton saa ilmatteeksi, niin kuka nyt maksaa tollasia saatanaisia summia sitten, hirveitä rahastusta. Ihan saatanaa muista, että nyhjätään köyhät kyykkyyn tollasilla rahoilla, ei köyhillä ole tollasin varaa. Että kyllä noin, jotka töissä käy ja saa hirveitä summia töistä, niin ei mitään hätää, että vaikka ostelisikin joka kolmas vuosi tuon 115 euroa pistää rahaa tollasiin ohjelmiin. Ihan perseestä, aivan perseestä. Miksi joku on keksinytkin tollasen nyhtää tollasia, sitten ei voi edes päivittää. Ei edes päivityskään onnistu, hae päivitykset, ei voi ottaa. Jostain saa ilmaisen version, niin olisi tyytyväinen, ettei se aina valita, että tietokoneesi on suojaamatta yli 50 päivää. Voi tulla viruksia. Ihan perseistä, ei ainakaan Windows 7 tollasta ollut. Ei millään. Onko se joku Windows 8 joku paskajuttu? Joo, ei siitä sen ohjelmasta enempää, että jos siitä saa ilmaisversion taas, niin kyllä hakisin näkkiä, kun en tiedä löytyykö, mutta jos löytyy ilmaisversio, niin kertokaa ihmeessä, että löytyykö, vai onko se vaan rahastustana köyhät kyykkyyn meininkiä. Joo, ei tässä sen ihmeempää, tästä tämä maanantai lähtee käyntiin ja toivottavasti olisi tulossa hyvä maanantai, ettei olisi taas sitten. Joo, kyllä se tästä, eli
Wow, toivottavasti tulossa. Eli toivottavasti on tulossa hyvä maanantai. Ja tällaista, niin näillä mennään eteenpäin ja toivotaan, että maanantai menee hyvin ja viikko alkaa hyvissä mielissä. Tällaista. Mä oon pohtinut tätä ohjelmasysteemiä, että jos nyt jostakin sen ilmaisversion saisi, niin olisin kyllä tyytyväinen. Joo, ei se sen ihmeempää, että tästä se lähtee viimeinen viikko käyntiin ja sitten voidaan hypättää sitä joulua ja kuunnella joulumusiikkia ja rentoutua. Joo, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.